Niin kuin fyysisissäkin, vaikka tuki- ja liikuntaelimistön ongelmatiikoissa, niin meillä on aina syy ja oire. Niin voin ajatella tämä henkiselläkin puolella, että hoidetaanko me oiretta vai syytä. Että just näin. Tänään me keskustellaan kuntoutuksen muutoksista, työelämän haasteiden peilaantumisesta kuntoutukseen ja sitten puhuttiin myös, että ajan ilmiöistä olisi hyvä käydä vähän keskustelua. Mä oon psykiatrin sairaanhoitaja ja psyykkinen valmentaja majuri Anne ja sitten täällä on Sanna ja Kari mukana tänään keskustelemassa ja esitelkää vähän, että ketä te olette ja mikä teidän rooli on Peurungassa. Joo, eli Rossin Sanna. Olen 25 vuotta reilun päälle ollut Peurungassa ja pitkään toimin ammatillisessa kuntoutuksessa työfysioterapeuttina. Olen työvalmentaja ja työkykykoordinaattori myös. Ja nykyään sitten tässä terveys- ja hyvinvointipalveluiden palvelupäällikkönä ja tähän työkykyyn liittyen tietysti omassa roolissa, mutta myös sitten teen yhteistyötä paljon yritysten kanssa esimerkiksi kiilakuntoutuksien neuvotteluissa ja niiden räätälöinnissä on sitten tänne meille mukana paljon. Joo. Kari. Joo, ja mä oon Saikkosen Kari, talossa fysioterapeuttina. Tänä vuonna tulee 30 vuotta täyteen. Toimin yrityspuolella kuntoremontti, hyvinvointivalmennusvetäjänä ja sitten kuntoutuspuolella, sanoisinko joka paikan höylänä, eri kuntoutuskursseilla. Työ on moninaista ihmisten kanssa, sosiaalisten kanssa käymistä. Joo. Eli monipuolisesti tulee tässäkin vähän Peurungan osaamista ja ylipäätään sitä, mitä me täällä tehdään. Joo, ihan superkiva päästä teidän kanssa keskustelemaan, koska te olette ollut täällä ihan paljon kauemmin kuin minä ja pääsen vähän keltanokkana sitten kyselemään teiltä myöskin. Ja luulen, että opin tästä itsekin paljon tästä keskustelusta. Mutta vähän puhuttiin siitä, että kun muutoksista puhutaan, että mitä kuntoutus on ollut ja mitä se on nykyään, niin mistä me ollaan lähdetty liikenteeseen? Mitä se kuntoutus on ollut ja miten se on ehkä muuttunut? Niin, 74 vuonnahan tämä on perustettu ja silloin tietysti vahvasti profiloiduttiin veteraanikuntoutukseen ja sitten tuli vaikeavammaiskuntoutus, eli lääkinnällisen kuntoutuksessa tämä on lähtenyt. Ja sitten 80-luvun puolella niin sitten on tullut tämä ammatillinen kuntoutus mukaan, eli sitten just nämä työkykyyn liittyvät, työhyvinvointiin liittyvät asiat niin kuin noussut vahvemmin sitten sitä kautta. Kyllä, ja sitten 90-luvulla varsinkin kuntoremontti- ja yrityspuolen erilaiset tyhypäivät, kuntoutuskurssit on tullut vahvasti mukaan, että missä minäkin olen 95 vuodesta lähtien vaikuttanut. Joo. Se on muuttunut tässä vuosikymmenen varrella aika moninaiseksi. Kyllä. Joo. Ja sitten jos puhutaan työkyvystä, tavallaan tämä teema, minkä äärellä nyt ollaan, niin miten työkykyä on alettu tavallaan kuntoutuksen keinoin jotenkin ylläpitää, parantaa ja onko se muuttunut jotenkin ihan, jos konkretiaa miettii? Niin, no tietysti alkuaikoja muistelee itsekin, niin tietysti aika paljon hoidettiin tällaisten fyysisten elementtien kautta, tuki- ja liikuntaelimistön sairauksien ja tuki- ja liikuntaelimistön kunnon kohottamisen kautta, mutta tietysti onhan se selkeästi muuttunut moninaisemmaksi sillä tavalla, että tämä henkinen kuormittuminen ja siihen liittyvät, palautumiseen liittyvät ongelmatiikat on lisääntynyt 2000-luvulla erityisen paljon. Ja toki se näkyy myös meidän kuntoutuskursseissa. Kyllä. Ja kyllähän tietysti maksajatahotkin kuntoutuksessa ne sitten niin kuin reagoi ja seuraa näitä työelämän muutoksia. Eli sisällöt ja semmoiset vaateet ja työryhmät, ketkä toteuttaa tätä kuntoutusta, niin on muuttunut tässä vuosikymmenten aikana aika paljon. Joo, niin mä ajattelin, että varmaan just se moniammatillisuus, että tavallaan meitä on useampi ammattiryhmä aina, tietysti kuntoutustuotteet on erilaisia keskenään, mutta että jokaisessa on se tietty työryhmä. Ja sitten puhuttiin just siitä, että siellä on myös hybridimalleja, eli se ihan konkreettinen toteutus on myös tosi erilaista ja muuttunut tässä matkan varrella. Joo. Kyllä, ja varmastihan tämä on myös sitä, että me ihmisenä ollaan edelleen pysytty aika lailla samanlaisina, mutta ympäristön vaateet, arkityö, yleensä yhteiskunnalliset muutokset, niin kyllähän tavallaan on kuormittuneisuus lisääntynyt. Ja ehkä sitä kautta tulee se henkisen puolen kuntoutuksen tarve varmaan jatkossakin lisääntymään, mutta tietysti me ajatellaan varmasti sitä kokonaisvaltaisuutta tässäkin, että ihminen on mielen ja kehon yhdistelmä. Kyllä.
Niin, ja tämä on aika jännä ollut huomata, niin kuin sanoit, että se henkinen kuormitus on niin kuin lisääntynyt ja se paine niin kuin kuntoutuksenkin reagoida siihen, niin se tavallaan on alasta riippumatonta, että tulee ihminen tänne kuntoutukseen mistä ammatista tai ammattialalta, niin se näkyy kyllä ihan selkeästi. Joo. Mäkin luulen, että ei semmoista niin kuin tiettyä ammattikuntaa ei pysty jotenkin, jos mä ajattelen vaikka, että mä teen työuupumuksen kanssa töitä, niin sieltäkään ei pysty mitään semmoista yksittäistä ammattikuntaa vaikka nostamaan. Että kyllä se on alasta riippumatta, että on sitten poliisi tai lääkäri tai sote-alalla tai kaupan kassalla tai mikä tahansa, niin just vähän se niin kuin kokonaisuus elämäntahdissa ylipäätään alkaa olla semmoinen aika kova, että ei nouse mikään semmoinen yksittäinen ammatti välttämättä. On, ja niin omassa fysioterapeutin työssä niin siihen törmää aina, kuitenkin asioihin aina lähtee lukemaan vähän ihmistä tavallaan irti tuki- ja liikuntaelimistön kautta, mutta pääsääntöisesti se asia törmätään heti myös niihin henkisen puolen kuormitteisiin, että minkä verran ihmisellä on aikaa, voimavaroja hoitaa itseään, kuntouttaa itseään ja mitkä on sitten ne oikeat metodit, tavat. Yksilöitähän me kaikki olemme. Että kyllä se niin kuin selkeästi tulee jokaisen asiakkaan kohdalla esiin. Joo, kyllä. Ja kyllä jotenkin tämän päivän niin kuin, tässä kuntoutuksessa näkyy tämmöinen muutos ja niin kuin työelämässäkin, että se muutoksia tulee koko ajan, jotenkin niissä mukana pysyminen, niihin reagoiminen ja miten sitten itse jaksaa siellä työssä tai sitten siellä siviiliarjessa, että jotenkin miten löytää tasapaino sitten näihin. Ja se on varmaan paljon myös, mitä täällä kuntoutuksessa käydään asiakkaiden kanssa läpi. Niinpä, joo. Sitten pohdiskeltiin, meillä on paljon asiakkaana yrityksiä ja yhteisöjä, jossa on erilaisia haasteita ja se työelämä kokonaisuudessaan peilaantuu myös totta kai yksittäisiin yrityksiin ja meidän asiakkaisiin, niin mitä ajatuksia, että minkälaisten huolten kanssa tai minkälaisten teemojen kanssa yritykset meitä vaikka lähestyy tai kun sanoit, että olet siellä neuvottelemassa niistä työkyvyn parantamisen keinoista, niin minkälaisia asioita ne on? No kyllä nämä muutokset näkyy siellä just, että tavallaan että siellä voi olla isoja organisaatiomuutoksia, työmäärät muuttuu, työn kuvat muuttuu, tämmöinen hybridityö, etätyö, digitalisaatio, että ne tuo aika paljon haasteita tämän päivän työntekijöille siellä työarjessa. Ja jotenkin tavallaan yritysten kanssa ne nostaa paljon sitä jotenkin työ- ja vapaa-ajan rajaamista ja jotenkin sitä, ja tavallaan, että miten riittää se jaksaminen sitten huolehtia itsestä ja omasta työkyvystä ja jotenkin semmoisen tasapainon löytäminen. Joo, niin vähän niin kuin Kari tuossa just sanoi, että sitä omaa voimavaraa. Niin, ja varmaanhan työnantajakin ja yritykset joutuu miettimään, että tässä yhteiskunnassa tietysti kun on tapahtunut muutoksia, kiirevastuuton, työnkuvat muuttuu, automatisaatio jyrää, että tavallaan, että mikä niin kuin parhaiten tukisi ehkä sitä ihmistä siellä arjessa ja työssä. Että toki ainahan meillä on rahaa siellä, mitä kustannuksia se tuo, mutta mä luulen, että työnantajakin haluaa tietysti sitä kautta lähestyä, että miten saadaan ihmiset hoitamaan tavallaan itse niin kuin omaa kuntoa ja mitkä on ne keinot, millä tuetaan sitä sitten. Se on työnantajallekin aina etu, esimerkiksi sairauslomien vähentymisenä. Joo. Ja sitä varmaan tämä ajattelee, että tämä kuntoutus on paljon, että tämä mahdollistaa pysähtymisen niille asiakkaille just miettimään sitä, että mitä itse tarvitsen ja missä niin kuin menee eri asioiden suhteen. Joo. Mihinkä asioihin kaipaisi muutosta, mihin on mahdollista itse vaikuttaa, mihinkä tarvii ehkä sitten sen työnantaja ja työterveyshuollon tuen, että saa jotakin asioita muutettua. Mutta semmoinen niin kuin pysähtymisen paikka. Kyllä varmasti, ja sitä yhteistyötähän yhä enemmän määrin tarvitaan, just, että löydetään se yhteinen tie, työnantaja, työterveyshuolto ja me kuntouttajat ajatellaan sitä kokonaisuutta, niin se varmaan yhä enemmän määrin meillä pitää niin kuin olla semmoista jatkuvuutta, seurantaa. Ja kyllä mä jotenkin ajattelen tämän yksilöllisyyden merkityksen siinä aika suurena, että me ollaan jokainen itsenäinen ihminen, meillä on erilaiset ongelmatiikat, vaikka olisi sama ongelmakin, niin ne ratkaisumallit voi olla hyvin erilaisia. Kyllä, suhtautuminen siihen on tosi erilainen. Kyllä. Että mä luulen, että siinä on tulevaisuudessakin meillä haastetta, että miten me saadaan semmoinen toimiva saapuinen. Mutta mä uskon, että tietysti meillä kuntoutuksessa on omat konstimme ja mahdollisuutemme
kunhan se toteutetaan vaan asiakkaiden ja kuntoutujien kanssa niin kuin yhteistyössä. Kyllä. Oikealla tavalla. Ja välttämättä se aina sitä ei ehkä näe tai ei ehdi miettiä sillä arjessa. Sitten kun pääsee vähän vaikka tänne kuntoutukseen pikkasen sivuun siitä irtiotto siitä työstä ja muusta arjesta, niin sitten niin saa just pysähtyä ja aikaa miettiä näitä asioita ja tehdä sitä pohdintatyötä. Kyllä. Siitä on kuorittu tavallaan sipuliin sellaiset päällikerrokset pois. Tosi usein mä kuulen vaikka, että tämä on tämmöinen peurunkaplaneetta tai peurunkakupla, johon on helppo hetkeksi niin kuin tavallaan jäädä. Ja sittenhän se kupla puhkeaa, kun se arki alkaa. Mutta että vähän puhuttiin siitä omakuntoutuksestakin, että miten sit siirtää sitä ehkä oivalluksia tai pohdittuja asioita sinne omaan arkeen. Että se ulkoapäin tuotu motivaatio ei välttämättä ole se, mikä kantaa niin kuin pisimmälle, vaan sitten, että ne olisi sellaisia oivalluksia tavallaan, että ollaan puhuttu oikeista asioista ja ollaan niin kuin oltu just semmoisesti ehkä yksilöllisesti myöskin niiden niin kuin asioiden äärellä. Kyllä se on, ja ainakin niin kuin itse ajattelin, niin varmaan muutkin kollegat ajattelee, että tavallaan miten voisi niin kuin tukea ihmistä siinä omakuntoutuksessa, eli miten hän siirtäisi sen tuen, mitä saadaan sitten työterveyshuolto, kuntoutusyksikkö ja niin edelleen, niin siihen omaan arkeen sujuvasti, koska ymmärrän, että siellä on haasteita paljon, nimenomaan sen kiireen arjen pyörittämisen ohella, että mä toivon, että tavallaan se kuntoutuksen tuoma tuki ei olisi lisäkuormite sille, vaan voimavara, joka lataisi ja mahdollistaisi sen palautumisen paremmin, koska työkyky on sitten se mittari kuitenkin, millä me helposti sitä mitataan. Ihmisellä on muutakin toiminnallista aikaa kuin työ. Just näin, joo. Ja tämähän varmaan niin kuin tavallaan nämä eri kuntoutusmuodotkin on sitten reagoinut näihin tarpeisiin, että on tullut, niin kuin oli puhetta tuossa tätä hybridiä, ja siellä on erilaisia tapoja siihen, että tuetaan siellä niin kuin vaikka kuntoutusjaksojen välissä sinne puhelinyhteydenotolla, etäyhteyksin. Että jotenkin, ja tavallaan itse ajattelen, että kuitenkin tämmöinen kuntoutus on pitkä prosessi. Ja täällä ehkä saadaan niitä keinoja, ajatuksia, ja sitten niitä lähdetään kokeilemaan sinne työarkeen ja siviiliarkeen. Toimiiko ne siellä vai pitääkö niitä vähän sitten vaikka tavoitteiden muodossa vähän viilata tai hiossuuntaan tai toiseen. Että se istuu sinne omaan elämään ja omaan arkeen. Kyllä, ja omaan jaksamiseen. Ja sitten tavallaan se ennaltaehkäisevyys, että tietysti me monesti ajatellaan, kun työkyky on mittarina, että me muistettaisiin kuitenkin se fakta, että työ pitää tehdä, se kuuluu siihen meidän arkeen, mutta mitä me tehdään ennen työpäivää, mitä me tehdään työpäivän jälkeen, ne on ne meidän omat vaikutusmahdollisuudet suurimmaksi osaksi. Vahvistetaan kehoa, huolletaan, palaudutaan ja varmasti siinä jokaisella on sitten ne omat polkunsa, sapluunansa, miten parhaiten siinä onnistutaan, mutta sekin on haastavaa. Kyllä. Ja tuossa aikaisemmassa jaksossa puhuttiin meidän psykologi Jennin kanssa just tästä, että työkyky, jos sen vilkkoo, niin sehän on kyky tehdä työtä. Ja sitten mitä se sisältää, niin jos me ajatellaan, että meillä on puhuttu paljon jo niin kuin työhyvinvoinnista ja tyhypäivistä ja mekin tuotetaan tavallaan niihin paljon mahdollisuuksia ja palveluita, mutta sitten just tämä, että se kyky tehdä töitä on monen asian summa. Se ei ole vaan joku yksittäinen hyvinvointiteko tai joku työhyvinvointipäivä, vaan se on niin kuin yksilön kannalta iso merkityksellinen asia kaiken kaikkiaan niin kuin elämän kannalta myös. Niin ja tavallaan se yksilötasolla, mä mietin nyt kun testejäkin tulee tehtyä, niin monesti puhutaan siellä aina ylikunnosta, että ihmiset treenaa vähän liikaa, palautumiseen ei jää aikaa, kun se arkikin on hektistä, niin se tavallaan kuormittaa entisestään, niin samahan se on tässä ehkä myös ihmisen niin kuin kuntoutusprosessissa, että me ollaan yliaktiivisia siellä arjessa, me ei palauduta ja sitten me yliaktiivisesti myös pyritään kuntoutumaan liian nopeasti, liian paljon. Kyllä. Ja se vaan tavallaan on niin kuin vastakohta sitten silleen, että me vaan mennään huonompaan. Just näin, että vähemmän olisi vähän enemmän tässä kohtaa. Kyllä. Monessakin mielessä. No tässä on jo monta semmoista siirtymää ollut tähän, on sivuttukin, mutta jos mennään ihan yksilötasolle, että mitkä on semmoiset ehkä ajan ilmiöt, minkälaiset on tyypillisimmät haasteet yksilötasolla, mitä me asiakkaiden kanssa käydään niin kuin päivittäin ja ehkä eri kuntoutustuotteista tietysti erilaisia asioita. Ja sitten myös yritysten toiveiden mukaisesti niissä yritystuotteissa on räätälöityjä versioita, mutta mitä ne ajan ilmiöt siellä on? Niin mä en tiedä, mä ajattelen nyt taas yksilötasolla vähän sitä, että onko ihmisillä siellä arjessa
mikä meillä on aika tavallaan sen työn, perheen ja kaiken muun ympäristön pyörittämiseen niin kuin huoltaa, vahvistaa keho, että mistä me nykyään löydetään se aika. Ja se on varmaan nyt sitä yksilöllistä puolta, että miten me saadaan ihminen tavallaan hakemaan ne omat sapluunat siihen vaikka viikkotekemiseen, liikkumiseen, vahvistamiseen, palautumiseen. Tietysti tässä on paljon asioita taustalla, että kun ihminen on kokonaisuus, henkinen, fyysinen, sosiaalinen toimintakyvy osiltaan, niin siinä liittyy myös ravitsemukset, monet tekijät. Että mä uskon, että me kuntoutuksessa tietysti ollaan aika haasteen edellä, että miten me saadaan ne yksilötasolla sitten ihmisiä. Tämä yksilöllisyys mun mielestä pitää niin kuin tuoda yhä enemmässä määrin esille. Että jokaiselle löytyy se oma polku. Kyllä, ja varmaan niin kuin nykypäivänä sitä tietoa on kaikista asioista, että se ei siirry meillä sinne omaan arkeen joku terveysteko tai muu, niin se ei ole niin kuin tiedostakin, mutta jotenkin se, että saataisiin siihen tämä kuntoutus tukisi, että miten saataisiin niitä muutoksia tehtyä sinne. Joo. Ja monestihan se lähtee hirmu pienistä askelista ja ehkä välillä varmaan tällä kuntoutuksessa ollaan myös vähän semmoisia jarrumiehiä, että sitten se ei lähdetä niin kuin liian isoja askeleja ja harppauksia eteenpäin. Joo. Mä ajattelen, että tämä ehkä näkyy myös niin kuin omassa työssä varsinkin, jos ajatellaan työuupumusta ja mä teen psyykkisen kuormitustekijöiden kanssa töitä, niin tämä näkyy aika usein, että joutuu ikään kuin jarruttamaan ja vähän kyseenalaistamaan, että jos se olisi tsemppaamalla korjaantunut, niin eikö niin, että se olisi jo korjaantunut, että se lisätsemppi ei välttämättä olekaan se, mitä me tarvitaan, vaan ehkä just, että me ollaan oikeiden asioiden ääressä realistisesti ja rehellisesti myös mietitään sitä, että mikä on mahdollista siellä just arkitasolla ylipäätään niin kuin tehdä muutosta. Kyllä me ihmiset ehkä tarvitaan niitä pysähtymisiä välillä myös, että sen levon merkitystä ei pidä unohtaa tietysti. Ja sitä varmasti täällä tietysti jaksolla, kun tullaan tämmöiselle kuntoutuskurssille, on se sitten yrityspohjainen kuntoremontti tai mikä tahansa, vaikka joku Kelan kuntoutus, niin tämä kuitenkin mahdollistaa sen ihmisen pysähtymisen ja pystyy miettimään niitä oman toimintakyvyn kannalta tärkeitä asioita, niin henkiseltä kuin fyysiseltäkin puolelta. Kyllä. Ja tämä on varmaan just itse ajattelen ainakin, että tavallaan se, että tämmöinen kuntoutusprosessi olisi niin tavallaan, että saataisiin luotua niin semmoinen luottamuksellinen ilmapiiri, että päästäisiin just niihin oikeisiin niin tavallaan juurisyihin, jos puhutaan vaikka työkyvystä, että mikä se on itse kullakin se, mikä sitä työkykyä alentaa tai vie niitä voimavaroja, että tavallaan päästäisiin niihin asioihin sitten kiinni ja niihin löytämään niitä ratkaisukeinoja. Kyllä. Ja toi luottamuksen rakentaminen, sehän vaatii myös uskallusta. Se vaatii niin meiltä ammattilaisilta uskallusta tehdä kyseenalaistavaa kysymystä tai herättelyä, mutta se vaatii aika paljon rohkeutta ja uskallusta myös asiakkaalta pysähtyä. Ja puhuttiin just siitä, että se ei ole aina mukavaa. Niin, kyllä. Ja toisaalta se, että ainakin mitä itse paljon seuraan noita meidän asiakaspalautteita kuntoutusasiakkailta, niin sitten niin kuin sieltä nousee just tämä kuulluksi tuleminen yhtenä, että niin kuin, että jotenkin täällä sitten niin kuin, kun aikaa pysähtyä niin asiakkaalla kuin meillä kuntoutuksen ammattilaisilla, niin tavallaan tulee kuulluksi niiden omien asioiden kanssa. Tämä on niin kuin fyysisissäkin, vaikka tuki- ja liikuntaelimistön ongelmatiikossa, niin meillä on aina syy ja oire. Niin voin ajatella tämä henkiselläkin puolella, että hoidetaanko me oiretta vai syytä. Että, just näin. Että nämä tämmöiset pysähtymisen paikat, että löydetään tavallaan täällä, saadaan se syy selville tavallaan, jotta me voidaan sitten ruveta vaikuttamaan siihen. Just näin. Ehkä näissä se yksilöllisyys korostuu ja semmoinen seurannan merkitys, että ainakin itse näissä yritystuotteissa niin kaipaisi yhä enemmässä määrin sitä, että olisi niitä välikontakteja enemmän, jotka tukisi ihmisen tavallaan omasta itsestä huolehtimisen jatkuvuutta. Kyllä. Sitouttaisi myöskin asiakasta itseään ehkä siihen pohtimaan omaa jaksamista. Yhä enemmän määrin me tarvitaan sitä siellä arjen kärrynpyörässä, että siellä menee omat systeemit koko ajan ja sitten tahtoo unohtua se oman itsestä huolehtiminen vähän. Jää niin kuin kakkoseksi. Just näin, joo. Ja aika usein just on sellainen, että jos luettelee itselle tärkeitä asioita, ja me käydään täällä vaikka arvokeskusteluja ja niin poispäin, niin se oma itse on siellä listan viimeisenä tai se ei pääse koko listalle, kun se pitäisi olla siellä oikeastaan aika kärkisijoilla, että se oma hyvinvointi ylipäätään. Mutta näin se usein menee. No sitten
vaikuttavuudesta tietysti aina puhutaan ja työnantaja on kiinnostunut ja maksajataho on kiinnostunut. Ja totta kai kun puhutaan muutosprosessista, niin ihminen itsekin kaipaa. Ja ehkä mä ajattelen, että myös semmoista nykyään kaivataan tosi nopeita muutoksia ja tuloksia ja jotenkin se tahti näkyy niin kuin siinäkin. Mutta mitäs ajatuksia herättää se, että mistä sitten tietää, onko tullut muutosta tai onko se kuntoutus vaikka vaikuttanut? Tai... Niin, no näin testaajana, niin ennen sitä mitattiin ehkä enemmän tämmöisinä fyysisinä asioina, että meillä oli pyörätesti, josta saatiin kuntoluokat, lihastestit ja joku kehon koostumusmittaus ja me haettiin niin kuin fyysiseltä puolelta, mutta tietysti se on vain yksi osatekijä siellä. Että ehkä mä itse ajattelen tätä sillä tavalla, että ne on semmoisia aika pitkiä prosesseja, mutta hyvin yksilöllisiä pituudeltaan. Toisella se lähtee nopeammin se asia etenemään, toisella hitaammin, mutta meidän on vaan se huomioitava siinä tuessa ja ohjaamisessa ja jokaisella varmasti on se oma polkunsa siinäkin prosessissa sitten, että mikä toimii. Näin mä ajattelen sitä. Ja mä ajattelen ihan samalla tavalla, että jotenkin sitä muutoksen seuraamista, että mitä tapahtuu. Ja sehän voi olla eri asioissa erilainen se tai eri verran päästy, riippuu taas se asiakkaan voimavaratekijöistä ja niin kuin, tavallaan kuinka paljon pystyy sitten niin kuin niitä siihen muutokseen asettamaan tavallaan paukkuja siinä hetkessä. Mutta sitten niin kuin vaikuttavuuden lisäksi itse ainakin ajattelen, että tämmöinen merkityksellisyys näkyy sitten, että jos vaikka esimerkiksi kiilakuntoutus päättyy niin kuin tämmöiseen yhteistyöpalaveriin, missä on sitten mukana just työnantaja, edustaja, lähiesihenkilö, työterveyshuolto, asiakas ja meiltä täältä sitten sen kurssin oma ohjaaja, niin jotenkin se palaute tulee, että just tämä kuulluksi tuleminen ja tavallaan kerrankin, kun työelämäkin on niin hektistä, että siellä ei välttämättä työarjessa ole aikaa aina käydä keskustelua sitten niihin työkykyyn liittyvistä asioista tai vaikuttavista asioista, niin kuin mahdollistetaan tämän kuntoutuksenkin kautta se pysähtyminen kaikille osapuolille ja sitten ehkä päästään just sen luottamuksen kautta puhumaan niistä oikeista asioista. Just ja jotenkin mä ajattelen, että tietysti niin kuin Karikin sanoi, että vaikea ehkä seurata ja jollain mittarilla, että missä ajassa ja miten sitä vaikuttavuutta arvioidaan ja mitataan. Mutta että sitten ihan tämmöinen käytännön ajatus, että sitten meilläkin on paljon tämmöisiä asiakasyhteistyökumppaneita, ketkä hakee vaikka joka vuosi sen uuden kurssin omalle organisaatiolle, niin sitten ehkä ainakin ajattelen itse, että ehkä siellä on havaittu näitä positiivisia muutoksia ja niitä vaikutuksia, niin sitten sitä halutaan niin kuin sitä yhteistyötä jatkaa ja hakea kuntoutuksen kautta näitä työkyvyn parantamiskeinoja. Ja ihan niin kuin yksilötasolla tietysti ainakin itse peilaa sitä, että kun näkee ihmisen vaikka seurantajaksolla tai välikontaktissa, niin jotenkin ihmisestä hyvin äkkiä saa kuvan, ollaanko ennallaan vai ollaanko sanotaanko parempaan suuntaan menossa tai huonompaan suuntaan. Eli että miten se arki sujuu, niin kuin yleensä tulee kysyttyä, että miten olet huomannut arjessa ne asiat. Vaikuttaako se sun työpäivän jälkeiseen jaksamiseen, jaksat käydä harrastuksissa. Eli tavallaan mä haen semmoisia käytännön esimerkkejä, jotka niin kuin konkretoitu sillä tavalla yksilötasolla. Joo, kyllä. Ja kyllähän ihmiset näkee ja he sanovat suoraan sitten se. Voihan se olla fyysisesti myös sitä, että kun ihminen on ruvennut liikkumaan, niin hän vaan sanoo, että porraskävelyssä ei hengästy enää niin. Mä jaksan mennä sen ylämäen töistä kotiin nyt kerralla. Se voi näkyä fyysisenäkin puolena. Mutta tietysti taas että kokonaisuuttahan tässä peilataan. Joo. Ja sitten mulla tulee mieleen just toi, että osa asioista on mahdoton mitata, eli niille ei ole olemassa välttämättä ollenkaan mittaria, mutta pelkästään se, että vaikka jaksaakin yhtäkkiä rappuset paremmin tai ei hengästytä, niin sehän tuo jo pystyvyyden kokemusta ja ikään kuin sellaista toimijuutta siinä omassa elämässä, joka taas pistää niin kuin erilaista pyörää siellä pyörimään. Eli jotenkin mä ajattelen, että sitä, että halutaan niin kuin usein monta asiaa muuttaa kerralla, että nyt ravitsemus, liikunta ja uni laitetaan kaikki kuntoon. Sen sijaan me tehtäisiin joku pieni muutos, niin se alkaa kyllä kertaamaan ikään kuin niissä monessa eri asiassa monella eri tavalla. Tällainen lumipalloefekti. Lumipalloefekti yleensä käy, mutta siihen on hankala luottaa. Mä ajattelin, että tätä keskustelua käydään aika usein. Joo. Niin, ja kyllähän se, kun tietysti itsekin tehdään paljon tavoitteita ihmiselle, että pikkasen eroa kuntoutus- ja yrityspuolella. Että siis kysymys ei ole siitä, etteikö me tiedetä kaikki. Meillä on hirveästi tietoutta netin kautta muuta. Me tiedetään terveyteen vaikuttavia ja heikentäviä seikkoja, mutta sitten kun luodaan tavoitteita, niin monet luo tavoitteita. Jos varsinkin ajatellaan vaikka paperille tehdään niitä, niin ne tehdään hirveän isoiksi.
Joo. Koska me ajatellaan, että on monta sektoria, jossa tarvitaan sitä muutosta. Kyllä. Mutta sitten se käytäntöön siirtäminen, vaikka 3 kuukauden tai 6 kuukauden välijaksolla, niin se on aivan liian suuri tehtävä. Kyllä. Se loppuu alkuun. Juuri näin. Ja siinä niin kuin sanoit, porras kerrallaan eteneminen on. Se ruokkii yleensä myös sitä eteenpäin menemistä. Joo. Mutta tämä on mun mielestä ollut siinä mielessä, että kun puhuttiin näistä, mitä muutoksia kuntoutuksessa on tapahtunut, niin tähän on niin kuin tässä vuosikymmenten aikana selkeästi myös maksajatahot kiinnittänyt huomiota tämmöiseen tavoitteen asettamiseen, tavoiteprosesseihin, siihen omaan kuntoutukseen kiinnitetään niin kuin todella paljon enemmän huomiota nyt kuin joskus aikaisemmin. Kyllä. Joo. Ja se on aika tärkeä asia, koska näinhän se vaan menee, että kuntoutusjaksoillahan se varsinaisesti se kunto ei nouse tai hyvinvointi vahvistu, vaan kyllä se tapahtuu siellä omalla ajalla, jos me saadaan se ihminen vaan aktivoitumaan sitten tekemään niitä hyviä asioita. Kyllä. Ja se on tietysti ainakin itselle semmoinen hyvä palaute sitten, kun tietää, että tiettyjä asioita on tapahtunut. Joo, näin on. Mutta niin kun ihminen kyllä kertoo niistä sitten, kun ne on positiivisia tai negatiivisia, tai ne näkyy jollain tavalla. Kyllä. Jotenkin mulla tuli tuosta mieleen vielä, mitä sanoit, että näkee, että on mennyt parempaan suuntaan, mutta joskushan mennään huonompaan suuntaan. Jos ajatellaan, että se pysähtyminen tapahtuu vaikka ensimmäistä kertaa, tai se tapahtuu jotenkin rytinällä, tai ikään kuin joudutaan siihen pisteeseen, että toimintakyky loppuu, tai ylipäätään aletaan pohtia niitä, niin voikin olla, että vointi huononee hetkellisesti. Ja sitten jos me se otetaan niin kuin mittariksi, että tämä ei ollutkaan hyvä juttu, niin siinähän me mennään vähän vihkoon. Mutta tämä on niin kuin mun mielestä semmoinen tärkeä jotenkin huomio, että kun me lähdetään mitä tahansa muutosta tekemään, niin sehän voi hetkellisesti mennä myös niin kuin notkahtaa se vointi. Ja tämä on varmaan niin kuin yleensäkin kuntoutuksen vaikuttavuudessa haastetta tämä mittaaminen, koska siellä on voinut tapahtua muita asioita, minne asiakas ei itse pysty mitenkään vaikuttamaan. Siellä on vaikka työt loppunut tai vakava sairastuminen tullut, mikä sitten näkyykin näissä mittareissa, joka ei ole itsessään niin kuin missään tekemisissä sen kuntoutuksen just kanssa. Näin. Joo. Ja sitten toisaalta taas toiseen suuntaan, että voi olla, että vointi on lähtenyt niin kuin huomattavasti parempaan suuntaan, mutta ihan eri kohdassa kuin mitä me ollaan siihen lomakkeeseen kirjattu vaikka aloitusjaksolla. Että ei tiedetä siinä kohtaa tietenkään, että miten se elämä menee, että se polku on jokaiselle oma. Niin. Mielestäni silloin on aina hyvä tilanne ja onnistuttu, jos se tulee joltain muulta sektorilta, mutta jos se menee positiiviseen, niin se on hyvä asia. Ja joskus käy vaan, että jotkut asiat tapahtuu vähän itsestään ja ne vaan sattuu kolahtamaan oikealla tavalla, mutta kyllä. Tietysti se tuki siinä varmaan on yksi tekijä, sitten kun sitä saa säännöllisesti, niin siitä myös saa kopin ja se auttaa siihen päämäärään paremmin. Kyllä. Ja tämä on varmaan jotenkin itse ajattelen tavallaan, että tämmöinen, että päästään tekemään tavoitteita ja lähdetään niitä sitten sinne arjessa muuttamaan, niin vaatii sitä, että se ihminen on motivoitunut, sitoutunut ja toisaalta se, että tämä kuntoutus tulee oikea-aikaisesti. Kyllä. Että niillä on varmaan iso merkitys kanssa, että missä kohtaa sitten on halukas ja valmis lähtemään tai se elämäntilanne on sellainen, että mahdollistuu lähteä kuntoutukseen. Kyllä. Joo, näin on. Kyllä näin on ja kyllähän se vaikuttavuus tulee, niin kuin mä mietin sitäkin sitä tavalla, että kuntoutuskin on tuloksellista, niin nimenomaan se yhteistyöhän siellä on iso asia. Että on hirveän hyvä asia, että nykyään on tuotteita, missä on työnantaja, työterveyshuolto, kuntoutusyksikkö ja ihminen itse tavallaan, ja siinä on sitä seurantaa mukana. Niin kyllä mä uskon, että se on se tärkeä asia, että ihminen ei ole missään vaiheessa siellä yksin, koska ne on niitä pahoja hetkiä sinänsä, koska sitten se arki rupeaa viemään taas liikaa. Kyllä. Ihminenhän menee siihen omaan uomaansa, koska meidän aivothan ei ikään kuin itse kyseenalaista itseä, että me tarvitaan uusia näkökulmia, me tarvitaan vähän ulkopuolelta, että joku haastaa ja kysyy. Ja tässä ehkä myös vertaistuki auttaa tosi paljon siihen näkökulman vaihtamiseen, että tulee erilaisia tarinoita ja moni sanoo, että tulee asetettua itsensä jonkunlaiselle janalle, ikään kuin kun näkee erilaisia elämäntilanteita ja kuulee tarinoita, niin pystyy itsensä hahmottamaan myös ihan eri tavalla. Kyllä, se on suuri voimavara niiden jakaminen just kursseilla ihmiset. Että kyllä sen huomaa, miten suuri merkitys sillä on. Niin monelle tulee aikamoisia oivalluksia myös, mitä ei ole voinut. Puhutaan sitten omaishoitajista tai puhutaan mistä tahansa kuntoutuskursseista. Kyllä. Varsinkin ikäihmisistä. Se vielä niin kuin korostuu erityisesti. Joo. Ja asiakaspalautteessa tämäkin on yksi sellainen asia, mikä näkyy ihan niin kuin viikoittain. Niinpä, joo. No hei, me ollaan puhuttu nyt työelämän muutoksesta, vähän tämän ajan ilmiöistä ja
työyhteisöissä, miten se ajan ilmiöt näkyy ja haasteet. Mutta sitten olisi vielä täällä tämmöinen loppukaneetti. Mikä on teidän omat keinot oman työkyvyn ylläpitämiseen? No kyllä ne on varmasti itsellä sellaisia niin kuin irtiottoja arjesta. Että jotenkin mä näen sen aina, että joskus oli tämmöinen leikki, millä sanotaan, että 150 kilometriä kotipaikasta reissuun, niin se auttaa. Mutta ehkä se nyt on muuttunut tässä ikääntymisen myötä, että ei se tarkoita, etteikö kotonakin voi palautua. Mutta kyllä ne on sellaisia asioita tavallaan, että pääsee irti tästä arkirytmistä. Ne voi olla hyvin pieniä asioita. Mulle luonto on yksi tärkeä asia, harrastukset, musiikki. Eli jokaisella ihmisellä meillä on omat arvomme ja jotenkin pitää vaan löytää se oma juttu. Niitä täytyy olla. Siis se on oleellinen asia ainakin mulla työssä jaksamiseen ja yleensä arjessa jaksamiseen. Kyllä. Että jos ei niitä olisi tavallaan siellä mukana, niin en tiedä, sitten se voisi olla tämä toimintakyky vähän erilainen. Just näin. Ja ihan sama, että ihan näitä samat elementit kuin mitä kuntoutuksessakin käyvää, että se uni, palautuminen, lepo ja että jotenkin löytää sellainen tasapaino siihen työhön ja arkeen ja jotenkin ainakin itse kanssa ikään kuin tulee lisää, niin sitten tavallaan myös sellainen oman kehon kuuntelu, että jotenkin kuunnella, mitä missäkin kohtaa kaipaa. Että milloin kaipaa sitä lepoa, milloin kaipaakin jotain tavallaan sitten vaikka se fyysisen kunnon sen huolehtimista tai muuta. Että sille ehkä myös olla armollinen itselleen näidenkin suhteen. Että. Joo. Tuo oli tosi tärkeä pointti toi kehon kuuntelu, että me ei tehdä jotain, mitä pitäisi tehdä, vaan me oikeasti lähdetään miettimään, että mitä se on, mitä mä tarvin ja mikä on niin kuin mun toimintakyvyn kannalta oleellinen juttu. Kyllä, ja se on, niin kuin sehän tulee vaikka itsekin, kun on jonkun verran First Beat-mittauksissa mukana, niin tämä yleensä stressi, palautuminen, niin tämäkin voidaan hyvinkin taas luoda hyvin moneen ammattikuntaan, että ei ole väliä, mistä tulet. Just näin. Niin kaikilla on vähän jonkunlaista ongelmatiikkaa sen palautumisen kanssa ja sen rytmin löytämistä. Ja se on tietysti jokaisella on se oma polkunsa siinäkin, että mikä toimii, mutta tietyt perusperiaatteethan niissäkin on. Joo, kyllä. Eli vaikka aika muuttuu, ollaan lähdetty 74 vuodesta ja tultu tähän, niin perusasiat säilyy aika samankaltaisena ja ehkä se just se oman polun löytäminen, sen kuunteleminen ja myöskin kunnioittaminen. Tämmöiset, jos niin kuin yhteenvetäisi tätä meidän keskustelua. Kyllä. Joo, kyllä vaan. Kiitos. Oli mukava keskustella ja arvasinkin, että opin tästä itsekin uutta, että ihan on korvat höröllä kuunnellut. Meidän, jos haluaa noita työkyvystä lisää, niin webinaareja löytyy siis sieltä meidän nettisivuilta ja myös vanhat tallenteet löytyy sieltä ja blogikirjoituksia ja niin edelleen.